Hyvä. Kiitos Henrik. Ja moi kaikille. Aivan valtavan hieno olla täällä ja nähdä näin upea joukko. Sali näköjään ihan täynnä sovittelusta kiinnostuneita ja sovittelua vapaaehtoisena tekeviä. Aivan ensinnäkin iso hatunnosto teille kaikille, että teette tätä työtä. Ja myöskin minun puolestani onnittelut Sovittelu ry:lle juhlapäivän johdosta. Mä oon alun perin juristi, mä oon myöskin ammattineuvottelija ja mun sovitteluuraani liittyy tuonne työmarkkinamaailmaan, joka on aika omintakeinen maailma. Eli te kaikki tiedätte, että kun välillä tuolla valtakunnankin mediassa näkyy semmoisia punasilmäisiä ihmisiä, jotka on valvoneet yön tai kaksi putkeen ja sitten saaneet riitojen ja konfliktien jälkeen asiat sovittua, niin kysymys on vähän siitä. Ja mä oon neuvotellut noin parikymmentä vuotta, vähän ylikin jo työkseni, ja tosiaan työskennellyt tässä välissä myöskin valtakunnan sovittelijana. Nyt olen taas takaisin edunvalvontatöissä, toki neuvottelen jatkuvasti tässäkin työssä, mutta edustan taas toista niin kuin työmarkkinaosapuolista. Mutta valtakunnan sovittelijana ehdin sovitella noin 50 työriitaa, joissa kysymys on siis siitä, että on lakon uhka, konfliktitilanne, ja pahimmillaan ne oli semmoisia, että koko Suomi oli pysähtymässä, ja niistä täytyy sitten joku ratkaisu saada aikaiseksi. Ja täytyy sanoa, että kun sitä työtä teki, niin siinä oppi aika paljon siitä, että minkälaisia ihmiset ovat ja miten ihmiset toimivat. Ehkä kaikkein eniten opin itsestäni. Ja se on sellainen kokemus, jota mä en ikimaailmassa antaisi pois. Eli se on opettanut mulle enemmän kuin mikään muu asia mun työurani ja elämäni varrella tähän saakka. Ja näistä kokemuksista mulla on mahdollisuus nyt teille kertoa. Tosi hienoa, että olen päässyt puhumaan näistä omista oivalluksestani teille. Itse asiassa sellainen muuten järjestäjälle huomautus, että nyt mä en tässä tilassa näe tätä kelloa sitten kuitenkaan, että saisinko mä jotain savumerkkejä vaikka siinä kohtaa, kun ollaan lähestymässä sitä kohtaa, että pitäisi siirtyä, tai voisiko joku tuoda, olisi aivan mahtavaa, että mä vähän tiedän jonkun kellon mulle tänne, että mä vähän tiedän pitää aikataulua. Mahtavaa. Hieno. Nyt mulla on hieno miesten kello täällä. Nyt kun mä vaan näkisin vielä, että mitä tässä lukee. Mä oon nimittäin just siinä vaiheessa, että mä tarvisin lukulasit, mutta mä en vielä myönnä sitä itselleni. Okei. Tässä kuvassa on kaksi tämmöistä isoa lekaa tai vasalekoja tai mitä nämä nyt sitten onkin. Nämä on valtakunnan sovittelijan toimiston seinältä Boulevardi 6. Helsingistä. Ja nämä ehkä kuvastaa aika hyvin semmoista ajatusmaailmaa, mikä meillä perinteisesti on neuvottelemisesta. Elikkä ollaan vahvoja, ollaan tiukkoja ja sitten tarvittaessa lyödään nyrkkiä pöytään. Nämä kuvastaa sellaista maailmaa. Ja tämä on semmoinen maailma, minkä mäkin olen oppinut vuosien varrella, että neuvotteleminen on sitä, että niinku tiukasti pidetään kiinni omista asioista ja viedään niitä eteenpäin. Ja kun mä oon itse juristi koulutukseltani, niin silloin kun mä alun perin menin oikeustieteelliseen opiskelemaan, niin mulla oli sellainen ajatus, että mä osaan niin loistavasti argumentoida asiat, että mä suurin piirtein pystyn vaan niinku sillä mahtavalla argumentoinnilla niinku saamaan ihmiset pakuttuneeksi siitä, että se mun näkökulma on oikea. Näinhän tapahtuu esimerkiksi amerikkalaisissa lakisarjoissa. Silloin kun mä olin nuori lukiotyttö Jyväskylässä Keski-Suomessa, niin silloin oli semmoinen tunnettu amerikkalainen lakisarja kuin L.A. Law, joka oli tosi suosittu silloin. Ja se oli niin kuin aivan mahtavaa, kun ne juristit siellä oikeussaleissa niin kuin argumentoi. Ja sitten ne vaan niin kuin voitti ne juttunsa sillä, että ne osasi niin hyvin argumentoida. Ja näin mäkin pärjäsin parikymmentä vuotta ihan hyvin. Ja totta kai mä matkan varrella ymmärsin myös sen, että neuvottelupöydässä pitää kuunnella ja haetaan yhteisiä ratkaisuja. Työmarkkinaneuvotteluissahan asioita ei voi viedä edes oikeuteen, vaan ne on pakko ratkaista neuvottelemalla, joten semmoisella nyrkkiä pöytää asenteella niitä ei tietysti pysty viemään eteenpäin. Mutta vasta sitten, kun musta tuli valtakunnan sovittelija ja mä en enää ollut osapuoli, vaan siirryin sinne pöydän päähän,
Ja mun täytyy ottaa se rooli, jossa mä oon neutraali henkilö, jolla ei ole omia mielipiteitä suhteessa niihin riideltäviin asioihin, vaan mun tehtävä oli auttaa muita ratkaisemaan asioita. Niin vasta sit mä aloin huomaamaan asioita, joita mä en ollut ikinä ennen huomannut, vaikka mä olin 20 vuotta ammatikseni neuvotellut. Ja ehkä se suurin oivallus siinä työssä oli se, että kun mä olin itsekin hokenut montakymmentä vuotta sitä, että asiat riitelevät, ihmiset eivät riitele. Näinhän usein sanotaan. Niin mulla oli itse asiassa aika järkytys huomata, että itse asiassa ihmiset riitelevät, eivät asiat riitele. Eli tämä olikin just päinvastoin kuin mitä mä olin aina ajatellut. Eli asiat on aina jotain näkökulmia ja niistä on erilaisia mielipiteitä. Ja ihmiset pystyvät tekemään pienistäkin asioista todella ison riidan. Ja sitten kun mä aloin miettimään, kun mulla niitä riitoja oli kuitenkin aika paljon, niin mä aloin huomaamaan, että niissä on niin kuin hyvin samanlaisia piirteitä niissä riidoissa. Ja mä aloin miettimään sitä, että mikä ennustaa sen, että joku asia konfliktoituu, että sitä ei osapuolet pysty ratkaisemaan. Työmarkkinaneuvottelussa on tyypillistä, että osapuolet on neuvotelleet jo usein pitkään, ja sitten se asia konfliktoituu, ja sitten tarvitaan ulkopuolinen sovittelija. Mä huomasin, että se, että kuinka vaikea se asia on, niin se ei ennusta sitä, että tuleeko siitä konflikti. Joskus jostain pienestäkin tai helpon näköisestä asiakasta, tavallaan tämmöistä niin kuin lillukanvarsityyppisestä jutusta, saattaa tulla ihan valtava konflikti. Ja taas sitten jotkut osapuolet pystyvät isojakin asioita, monimutkaisia asioita, sopimaan keskenään ilman, että asiat konfliktoituu. Ja sitten pikkuhiljaa mä aloin huomaamaan, että se mikä itse asiassa enempi ennustaa sitä, että asiasta tulee konflikti, niin ei olekaan se asian monimutkaisuus tai edes niiden näkökulmien erilaisuus, vaan se, että miten ne osapuolet toimii. Miten ne vie niitä asioita eteenpäin. Ja tämä on nyt tietysti hirveän halkipoikki pinoon sanoa näin, koska totta kai on niin, että jos on vaikea ja hyvin periaatteellinen näkemysero ja iso riita, niin se konfliktoituu totta kai lähtökohtaisesti helpommin kuin sellainen helpompi asia. Mutta se ei kuitenkaan ole yksin se selittävä tekijä sille, että miksi jotkut riidat ratkeaa, jotkut ei. Mun ensimmäisiä havaintoja, kun mä olin siellä neutraalina tahona siellä pöydän päässä, niin oli se, että mä huomasin, että ihmiset keskittyy todella paljon siihen omaan argumentaatioon ja oman kannan esittämiseen. Ja hyvin vähän paneutuu siihen, mitä toisella on sanottavana. Ja myöskin ammattineuvottelijat sortuu tähän koko ajan. Eli eivät riittävästi kuuntele ja ole kiinnostuneet siitä, mitä toinen osapuoli ajattelee, vaan enemmänkin panostavat siihen, että miten argumentoi oman kantani. Ja ajatellaan tavallaan, että jos toi toinen ei nyt usko, mitä mä sanon, niin sitten mä vaan niin kuin lisään ja keksin uusia argumentteja ja ajattelen, että kyllä se toinen sitten lopulta vakuuttuu, kun mä tarpeeksi kauan vaan löydän näitä uusia näkökulmia, millä mä perustelen sitä, että minä olen oikeassa. Mutta eihän se näin tietenkään mene. Toinen on se, että ihmiset tietenkin tulkitsevat riitatilanteita sillä tavalla, kun ne omasta näkökulmasta näyttävät parhaimmalta. Eli kaikkia asioita, mitä tapahtuu, niin tulkitaan oman näkökulman omasta näkökulmasta. Eli etsitään niitä asioita, jotka vahvistaa omaa näkökulmaa, ja sitten jätetään vaan kylmänviileesti huomiotta ne asiat, mitkä vahvistaa sen toisen osapuolen näkökulmaa. Ja ihminenhän tekee tätä tiedostamattaan. Eli ei esimerkiksi ammattineuvottelijat tätä tarkoituksella tee, mutta se vaan tapahtuu. Et jos ei osaa katsoa itsensä peiliin ja oikeasti niin kun, mieti, että mitä kaikkia vaikuttimia ja ennakkoluuloja mulla on, niin tämä vaan tapahtuu tiedostamatta. Sille ei voi mitään. Ja täytyy sanoa, että se mikä oli ehkä mulle henkilökohtaisesti kaikkein parasta sovittelijan työn tekemisessä niin kuin oman elämäni kannalta, niin oli se, että kun oli pakko olla neutraali, niin joutui erallaan läpivalaisemaan koko ajan itseään, että miksi mä ajattelen niin kuin mä ajattelen, ja yrittää putsata pois ne asiat, jotka on niitä omia asenteita ja omia ennakkoluuloja. Että totta kai sovittelijalla on mielipiteitä ihan samalla tavalla kuin kenellä muullakin. Ei ole olemassa jotain syntymäneutraalia ihmistä, joka sitten osaa olla neutraali
vaan neutraalius on taito. Se ei ole sellainen asia, mikä jollakin on ja jollakin ei ole, vaan se on taito. Se on opeteltu taito ja se tarkoittaa sitä, että pystyy tunnistamaan ne omat ennakkoluulot, omat asenteet ja putsaamaan ne sitten tilanteesta pois. Ja se vaatii kyllä aikamoista peiliin katsomista, että tämmöisen pystyy tekemään. Ja se täytyy sanoa, että se oli mulle niin kuin kaikkein tervehdyttävin kokemus mun elämässäni. Että mä oikeasti jouduin katsomaan peiliä ja miettimään, että minkälaisia asenteita ja ennakkoluuloja mulla on. Ja minkälainen ihminen mä itse asiassa olen. Eli oli jo tosi tervettä se, että ei enää kiinnittänytkään huomiota itsensä, vaan joutui kokonaan kiinnittämään huomionsa toisiin ihmisiin. Eli olemaan tämmöisessä auttamistehtävässä. Olisi tosi hienoa, että useampikin ihminen kuin me täällä ja ne muut sovittelijat, jotka ei tänne seminaariin päässyt, niin heilläkin olisi tämä kokemus, että he olisivat semmoisessa tilanteessa, että he soittelevat niin kuin kahden henkilön riitä, että siitä oppii ihan valtavan paljon myös itsestään. Eli asenteet kierrouttaa, aiheuttaa riitoja. Ennakkoluulot työmarkkinaneuvotteluissa esimerkiksi on hyvin tavallista, että työnantajapuolen edustajat saattaa ajatella, että no ei nuo AY-liikkeen edustajat koskaan kuitenkaan suostu mihinkään, koska ne vastustavat kaikkea. Eli ajatellaan näin. No sitten on hirveän vaikea yrittää löytää ratkaisuja, jos ajattelee, että ei tuo toisen kanssa pysty neuvottelemaan. Tai sitten työntekijäpuolella saattaa ajatella, että työnantajapuolella ajatellaan vaan sitä, että kuinka paljon saadaan työnantajille enempi rahaa eikä välitetä työntekijöistä. Ja jos on tämän tyyppisiä hyvin niin kuin mustavalkoisia asenteita, niin ei se tietenkään edistä sitä, että pystytään saamaan ratkaisuja aikaiseksi, koska tämmöiset stereotypiat ja hyvin niin kuin tämmöiset ennakkoluulot, ne hyvin harvoin pitää paikkaansa. Et yleensä kun lähtee oikeasti kiinnostumaan siitä, mitä toinen ajattelee, niin voi yllättyä siitä, että mitä toinen ajattelee. Ja hyvin tyypillistä työmarkkinaneuvotteluissakin on se, että tehdään erilaisia oletuksia siitä, mitä toinen ajattelee, mitä toinen on mieltä. Ja sitten kun ollaan siellä neuvottelupöydässä ja tehdään niitä omia niin kuin neuvotteluun liittyviä siirtoja, niin sitten tehdään ne omat ratkaisut sen pohjalta, mitä olettaa sen toisen ajattelevan. Ja tämä on se tyypillisin kohta, missä neuvottelut menee pieleen. Et sitten jos koko neuvottelustrategiaa ja sitä, niin kun niitä päätöksiä rakennetaan näiden oletusten varaan, niin silloin mennään metsään. Ja on aika mielenkiintoista se, että sitten kun ollaan vaikka työriitojen sovittelussa, ollaan jo konfliktissa, siellä on lakonuhka esimerkiksi päällä, niin sitten vasta kun ulkopuolinen sovittelija auttaa parempaan kommunikaatioon, niin sitten huomataankin, että hetkinen, että eihän tämä nyt ollut ollenkaan, että noinko ne ajattelee, että tästäkö tässä oikeasti olikin kysymys. Ja ne on ehkä parhaimpia hetkiä ollut sovittelijan työssä se, että kun on pystynyt konfliktissa olemat osapuolet saamaan niin, kuin niin hyvän kommunikaation keskenään, että sieltä sitten joku osapuolista yhtäkkiä sanoo, hetkinen, nyt mä vasta ymmärrän, mistä tässä onkin kysymys. Silloin se on olo, että heureka, että just niin. Että se on niin kuin ihan parasta, mitä sovittelijalle voi mun mielestä tapahtua. Tyypillistä on myös se, että mun kokemusten mukaan, että ihmisethän toimii tosi tunteella. Ajatellaan, että toimitaan järjellisesti, mutta tosias toimitaan aivan tunteen vietävänä. Et jos tulee tilanne, jossa tunteet ottaa komennon, niin silloin ei ajatella enää yhtään mitään. Et silloin neuvottelustrategiat meni roskapöntöstä alas ja silloin vaan sanotaan se, mitä niinku tunne määrää. Ja onkin todella tärkeää se, että et ihmiset oppisivat tunnistamaan omat tunnetilansa. Ja esimerkiksi jos tulee sellainen fiilis, että nyt mulla alkaa keittää, niin silloin pitäisi niinku teippi suun ympärille. Et silloin ei sanota enää yhtään mitään. Ja sovittelijahan voi tästä tietenkin paljon auttaa, koska jos tilanne kuumenee, niin sitten pystyy yrittämään rauhoittaa sitä ja ottaa vaikka tauko. Ja yhtä tyypillistä on se, että vastapuolen tunteet jätetään sitten taas vastaavasti huomiotta. Ihmisillä on myös todella vääristynyt kuva omasta toiminnasta, eli ei ymmärretä sitä omaa roolia, mikä on riidan syntyyn ollut. Riidassa on aina kaksi osapuolta.
Ja työmarkkinariidollekin on tyypillistä, että kun osapuolet tulevat ensimmäisen kerran sovitteluun, niin ensimmäinen keskustelu, mitä käydään, niin on se, että alkaa tämä syyttely, että kumman syy, että miksi täällä ollaan. Ja yleensä osapuolet pitää semmoiset puheenvuorot, jos toinen sanoo, että kyllähän minä olen tehnyt kaiken mahdollisen ja minä olen sitä ja tätä, mutta kun tuo toinen. Ja sitten toinen pitää sen vastaavan puheenvuoron. Ja syyttelyllä asiat vaan ei mene eteenpäin. Tai yksi sellainen tyypillinen tilanne, johon mä oon törmännyt, niin on se, että osapuoli sanoo mulle kahden kesken taustalla niin, että se toinen osapuoli ei kuulu, että miksi toi toinen jankkaa koko ajan? Että miksi se vaan jankkaa? Että miksi se puhuu tästä? Että mä oon kuullut tämän 100 kertaa tämän saman asian. Mutta ihminen ei silloin ehkä tule ajatelleeksi, että jos se toinen kokee tarpeen toistaa uudestaan ja uudestaan sitä jotain samaa omaa näkökulmaansa, niin johtuisiko se kenties vaikka siitä, että sillä toisella ihmisellä, joka jankkaa, on sellainen kokemus, että tuo toinen ei ole kuullut mua. Että se ei ole ymmärtänyt ja kuullut sitä, mitä mä sanon. Ja sen takia mulla on tarve koko ajan uudistaa ja uudistaa ja sanoa se uudelleen. Ja ihmiset ei vaan niinku tajua tämmöisiä. Ja on tosi hienoa myöskin sovittelijana ollut se, että kun on pystynyt haastamaan osapuolia siinä, että hei mietipä, että mistähän tämä voisi ehkä johtua. Ja sitten jos ihmiset huomaa, että ehkä tässä mun omassakin toiminnassa on ollut jotain, mikä tämän tilanteen on aiheuttanut, ne on myös aina semmoisia tähtihetkiä. Ja tosiaan tiedoksi, että me ollaan jättämässä tähän loppuun aikaa kysymyksille ja kommenteille, että voitte niitä vaikka tässä jo matkan varrella kerätä, ja, niin voitte sitten esittää kysymyksiä tuossa. Jätetään sille ihan reilusti aikaa. Mä oon tosiaan juristikoulutukseltani, ja juristithan usein ajattelee, että niin kuin lainsäädäntö ratkaisee asiat. Ja sovittelukokemuksen kartuttua mä niin kuin tajusin sellaisenkin asian, että itse asiassa juridiikka on vähän niin kuin katselis maailmaa oven tämmöisen, niin kuin, mikä se on, mihin lukku, siis laitetaan avain, tämmöinen avaimenreikä. Että vähän niin kuin katselisi maailmaa avaimenreijän läpi. Elikkä nähdään vaan tavallaan ne niin kuin vaatimukset neuvotteluissa, oli ne sitten työmarkkinaneuvotteluita tai mitä tahansa muita neuvotteluita, niin usein siellä on kummallakin juridisien muotoon puetut vaatimukset. Elikkä se kaikki, mitä on tapahtunut, ja mitä on tehty, niin se puetaan niin kuin juridisiksi vaatimuksiksi, joko TES-esityksiksi, työehtosopimusesityksiksi tai muiksi juridisiksi vaatimuksiksi. Eli tavallaan tulkitaan niitä tapahtumia ja juttuja sen perusteella, että mitä laki niistä sanoo, ja puetaan ne siihen muotoon. No silloinhan käy niin, että eihän juridiikka ymmärrä sitä, eikä juridiikkaa kiinnosta se, että miltä ihmisistä tuntuu. Ei hirveästi kiinnosta pykäliä se, että mikä on se tarve siellä taustalla, mikä on se motiivi, vaan se on vaan se juridinen tulkinta siitä tilanteesta. Ja neuvottelujen ongelma mun mielestä on se, että se keskittyy niin paljon näihin vaatimuksiin ja niistä kädenvääntämiseen. Ja usein työmarkkinaneuvotteluissa, esimerkiksi epäilemättä muissakin neuvottelutilanteissa, osapuolet ei hirveän paljon aina käytä aikaa siihen, että mistä se kumpuaa se vaatimus. Minkälaisista kokemuksista, minkälaisista tarpeista, minkälaisista motiveista. Ja sitä keskustelua ei käydä, vaan sitten esitetään ne vaatimukset. Ja sitten kun esitetään vaatimukset, niin sitten toinen osapuoli on pöyristynyt, että nämähän on aivan järkyttäviä nämä toisen osapuolen vaatimukset. Ja siinä ajaudutaan jo lähtökohtaisesti niin kuin hyvin kauas. Ja se, miksi sovittelu mun mielestä auttaa niin hyvin ratkaisemaan riitoja paremmin kuin juridiikka, on se, että sovittelussa pystytään menemään niiden juridiseen muotoon puettujen vaatimusten taakse katsomaan, että mitäs me oikein ollaan haluamassa, miksi tämä asia on pöydällä, mitä kokemuksia siellä on taustalla, mihin tämä itse asiassa, minkälaisten tarpeiden tyydyttämiseen tämä asia liittyy. Ja kaikkein vaikeimmatkin riidathan ratkeaa neuvottelemalla.
työmarkkina-asioiden sovittelussa on se jännä piirre, että niitä asioita ei voi viedä ratkaistavaksi minnekään muualle. Ei voi viedä oikeus tuomioistuimeen, vaan ne on vaan ratkaistava neuvottelemalla. Ei ole mitään muuta keinoa. Eli on niin kuin pakko vaan ratkaista. Ja sen takia mä tiedän, että vaikka on niin kuin verisesti konfliktoitunut riita nyt kuvannollisesti, toki tämä verinen vaan niin kuin työmarkkina-asioiden osalta, niin mä tiedän, että kaikkein vaikeimmatkin riidat pystytään ratkaisemaan neuvottelemalla. Mulla on ollut sellaisia tilanteita sovittelijana, että ne on niin kuin aivan mahdottomia. Ne näyttää mahdottomilta. Osapuolet on niin kuin ihan 180 astetta eri suunnassa ja tuntuu, että ei tätä voi niin kuin mitenkään ratkaista. Mutta silti ne aina kuitenkin ratkeaa. Ja se, miten ne ratkeaa, niin liittyy siihen, että pystytään sovittelun kautta laittamaan ne vaatimukset itse sivuun ja pakittaa takaisin siihen, että mistä tässä nyt ihan oikeasti oli kysymys. Ja tämä on se tapa, jota mä oon itse käyttänyt sovittelussa riitojen ratkaisemiseen. Eli jotkut asiat voi ratketa kyllä ihan niitä vaatimuksiakin arvioimalla, mutta jos on oikein konfliktoitunut riita, niin useimmiten kyllä ne on ratkennut niin, että ne vaatimukset on pistetty niin kuin pois pöydältä ja sitten lähdetty katsomaan, että mistä tässä oli kysymys ja kommunikoimaan niitä tarpeita, motiiveja ja muita. Ja sitten ehkä sieltä onkin löytynyt joku semmoinen kohta, jossa on nähty, että hetkinen, täällähän meillä on kuitenkin yhteisiä intressejä, vaikka ne itse vaatimukset on todella kaukana toisistaan tai jopa päinvastaisia. Mutta näiden taustalla olevien asioiden tasolla usein kuitenkin työnantajat ja työntekijät kuitenkin löytää jonkinlaisia yhteisiä intressejä. Ja sitä kautta näitä asioita on pystytty ratkaisemaan. Ja joskus ne on ratkaistu kokonaan muulla tavalla kuin mikä se alkuperäinen vaatimus on ollut. Eli on sitten ehkä yhdessä löydetty joku kokonaan muu tapa, joku luova tapa, jolla tilanne on voitu ratkaista. Eli mä uskon nykyisin hyvin vahvasti tämmöiseen niin kuin ongelmanratkaisutyyppiseen neuvottelemiseen. Mä en itse asiassa ollenkaan usko enää tämmöiseen vaatimuspohjaiseen neuvottelemiseen. Ja neuvottelijahan ei voi mennä neuvottelupöytään silleen, että se ei niin kuin yhtään tiedä, mitä se haluaa. Totta kai pitää tietää, pitää olla hyvin selkeä näkemys siitä, että mikä on se joku iso tavoite, mihin mä oon menemässä. Mutta mun mielestä on huono juttu, jos on niin kuin hyvin tiukkaan jo miettinyt, että tämä pitää toteuttaa just tällä yhdellä tavalla ja mulle ei käy mikään muu tapa. Koska silloin lukitsee sen neuvottelutilanteen, jos toiselle se tapa ei käy, niin sitten ei päästä yli eikä ympäri ja sitten usein mennään automaattisesti kohti konfliktia. Ja sen takia vaikeatkin riidat voidaan sovittelussa ratkaista. Joskus kun juttelee esimerkiksi asianajajien kanssa, jotka on hyvin kokeneita ja hoitanut pitkään riitoja, niin multa on joskus joku asianajaja kysynyt, että miten muka sovittelu voisi tuoda jonkun lisäarvon tähän riitaan, kun tätä on ammattilaiset neuvotelleet jo monta kuukautta. Eikä tämä ole ratkennut. Niin mitä sovittelu tähän muka voisi tuoda? Mutta kun se pointti onkin just tässä, että sovittelu voi tuoda sellaisen näkökulman, mitä ei ole siellä vaatimuspohjaisessa neuvottelussa osattu ottaa huomioon. Tätähän on helppo kokeilla muuten esimerkiksi kotona. Eli jos aviopuoliso esittää jotain vaatimuksia, niin on niin kuin hirveän helppo sanoa, että ei missään tapauksessa, mutta sitten kun lähtee niin kuin oikeasti tiedustelemaan, että mikä tämä ongelma nyt oikeasti on. Et jos vaikka puoliso sanoo, että sinähän et sitten baariin lähde lauantai-iltana, piste. Ja sitten sen sijaan, että sanoisi, että minähän muuten lähden baariin, jos minä haluan, ja sinä et sitä estä. Niin sen sijaan, että sanoisi näin, niin ehkä se, että kysyy, että miksi olet sitä mieltä, että mä en saisi mennä baariin, niin se voi ehkä tuoda jonkun näkökulman, joka auttaa ratkaisemaan sen tilanteen ja estää sen menemästä konfliktiin. Ja itse asiassa mennään. Eli usein taustalla on huolet, puhutaan siitä kohta enempi. Sovittelija voi auttaa tuoda myös realismia, välttää sen, että joudutaan umpikujaan. Eli tähän minä lähden baariin, sinä et lähde baariin tilanteeseen, sellaisen välttäminen.
Ja sitten tietenkin, mikä on niin kuin verrattuna tuomioistuinratkaisuihin ihan älyttömän tärkeä juttu, on se, että ratkaisu on osapuolten kontrollissa. Me ei ikinä voida tietää, mikä ratkaisu esimerkiksi tuomioistuimesta tulee. Juridiikka on harvoin balsamia haavoille. Mulla on ollut joskus sellaisiakin tilanteita itselläni, jossa esimerkiksi anteeksi pyyntö on ratkaissut jonkun riidan, joka on just ollut menossa niin kuin oikeudelliseen prosessiin. Et eihän tuomioistuimen ratkaisu tuo yleensä sitä balsamia haavoille, mitä haluaa. Et joskus, jos on kokenut esimerkiksi tulleeksi kohdelluksi väärin, niin se, että toinen osapuoli pyytää anteeksi, niin se voi olla niin kuin paljon tärkeämpi lopputulos kuin se, että saadaan joku oikeuden ratkaisu, joka ei sit välttämättä sitä asiaa miksikään muuta. Tässä on lista asioista, jotka mun kokemukseni mukaan ei neuvotteluissa toimi koskaan. Eli uhkailu ja aggressiivisuus, eli se niin kun nyrkin pöytään lyöminen, niin mun mielestä se ei toimi oikeastaan koskaan. Se voi ehkä toimia semmoisessa tilanteessa, jos osapuoli on niin vahvassa asemassa toiseen nähden, että sillä toiselle on mitään mahdollisuutta. Että sillä toiselle on mitään valinnan mahdollisuutta. Että toinen joutuu tekemään niin kuin toinen haluaa. Silloin se ehkä toimii. Mutta harvemmin on kysymys tämmöisestä tilanteesta. Useimmiten ihmisillä on vaihtoehtoja. Ja mun kokemukseni on kyllä enemmän se, että jos uhkaillaan, kiristetään, toimitaan aggressiivisesti, niin se helpommin tuo sitten semmoisen olotilan sille toiselle, että nyt mä en ainakaan toimi niin kuin toi toinen haluaa, koska se käyttää keinoja, jotka on vääriä. Eli se usein johtaa just päinvastaiseen lopputulokseen. Ja mä en usko tähän ollenkaan. Isompia sudenkuoppia on vaihtoehdottomuus. Se, että erilaisissa neuvottelutilanteissa on jo lukinnut etukäteen sen, että mitä mä haluan, eikä ole yhtään valmis siitä tinkimään. Silloinhan mennään automaattisesti kohti konfliktia, jos toinen on eri mieltä. Nurkkaan ajaminen, eli se, että ajetaan toinen osapuoli nurkkaan. Jos esimerkiksi halutaan, että toinen sanoisi jonkin asian kyllä, mutta toinen on sanonut siihen ei, ja sitten vaaditaan, että no niin, nyt sun pitää sanoa kyllä vai ei, ja sä sanot sen nyt. Ja jos vaikka neuvotteluprosessi on vasta alussa, ja ei ole olemassa vielä, toinen ei ole niin kuin valmis tekemään mitään myönnytyksiä, niin sittenhän se toinen sanoo, että ei. Jos mun pitää nyt sanoa, niin mä sanon ei. Kun ehkä sitten jollain toisella tavalla niin oltaisiin voitu päästä siihen tilanteeseen, että oltaisiin voitu löytääkin neuvotteluratkaisua, mutta jos pakotetaan toinen valitsemaan väärässä kohtaa ja väärien vaihtoehtojen väliltä, niin silloin toinen ajetaan nurkkaan ja pakotetaan niin kuin sitten viemään se asia konfliktiin. Tämä on hyvin tavallista. Ja tätä tapahtuu myös ammattineuvottelijoille erittäin usein. Toinen asia sitten tietenkin, jos taktisista syistä näin haluaa tehdä, niin se on sitten toinen asia. Ja esimerkiksi tämä aggressiivisuus ja uhkailukin, no mä en usko uhkailua eikä aggressiivisuuteen, mutta esimerkiksi suuttuminen, niin sehän on hyvin vahva tehokeino taas sitten toisaalta tietyissä tilanteissa. Että kyllä mä esimerkiksi käytän suuttumista itsekin neuvottelutaktiikkana, käytin muuten sovittelijanakin, ja käytän myöskin neuvottelijana. Eli joissain tilanteissa tapahtuu vaan semmoisia asioita, että sitten täytyy suuttua. Mutta sovittelijahan ei suutu, eikä neuvottelijankaan pitäisi suuttua hallitsematta, vaan silloin kun itse päättää. Neuvottelijat taktisista syistä suuttuu. Ja se vasta sitten taitoa vaatiikin, että pystyy oikeasti silloin kun suututtaa, niin pitämään ne tunteet kontrollissa ja sitten suuttumaan niin kuin taktisesti. Mä oon itse sovittelijana suuttunut esimerkiksi silloin, jos osapuolet on rikkoneet niitä sovittuja pelisääntöjä, mitä siellä sovittelussa on todettu, ja sitten osapuolet on rikkoneet niitä tavalla, joka vie edellytykset sen prosessin etenemiseltä. Esimerkiksi vuotaneet julkisuuteen jotakin tietoja, niin silloin olen ihan harkitusti suuttunut, ja silloinhan se on tehokas keino. Ja myöskin neuvottelijat käyttää tätä, että niin kun, ja oikein esimerkiksi työmarkkinaneuvottelussa joskus on tapana, jos on oikein neuvotteluosapuolet, joilla on oikein niin kuin, tavallaan niin kuin läheiset yhteistyösuhteet, ja jos on ehkä moniakin osapuolia, niin saatetaan jollekin vastaosapuolelle sit etukäteen varoittaa, että hei, mä oon jo nyt sit suuttuu tästä asiasta, että älä nyt järkyty. Ja sitten toinen tietää, että okei, että nyt oli tämmöinen taktinen suuttuminen.
Syyllisten etsiminen ei toimi oikeastaan koskaan. Se vie asioita vaan taaksepäin, eikä myöskään minkäänlainen iva tai piikittely eikä vähättely. Nämähän on hyvin tyypillisiä riitatilanteissa, että kun ei oikein muita keinoja ole, niin sitten aletaan piikittelemään. Ja sovittelijanahan sen näkee hyvin, että jos toinen heittää jonkun piikin tai ivan, että kuinka se niin kuin tunnelma jäätyy välittömästi, se jäätyy silmissä. Ja taas sitten, jos tulee sellainen päinvastainen tilanne, että toinen osapuoli osoittaa pientä empatiaa toiselle, niin huomaa, kuinka tämä tilanne niin kuin silmissä lämpenee. Myöskään tämmöinen liika pokerinaamaisuus ei mun mielestä toimi. Et usein sanotaan, että neuvotteleminen on niin kuin pokerin peluuta. Ja ehkä se onkin niin kuin taktisessa mielessä. Täytyy niin kuin miettiä, mitä tekee. Ja ei tehdä mitään semmoista, jota ei ole suunnitellut etukäteen. Mutta mä en usko tämmöiseen pokerinaamaisuuteen sitten taas tämmöisen niin kuin hyvien ratkaisujen löytämisessä, koska pokerinaamahan tarkoittaa sitä, että sä et paljasta mitään itsestäsi, ja semmoinen ei luo luottamusta. Eli kyllä voi kertoa, miten asiat kokee, voi kertoa, miltä asiat tuntee, ja mun mielestä se on ihan hyvä asia. Ja sitten yksi, mikä selvästikään ei myöskään toimi, niin on se, että ulkoistetaan vastuuta. Eli on aika karmeeta neuvotella joku semmoisen kanssa, joka tavallaan vaan niin kuin menee jonkun toisen selän taakse, eikä ota vastuuta siitä tilanteesta. Mä oon huomannut näissä sovittelutilanteissa ja ylipäätään riidoissa sen, että aika usein riitojen ja vaatimusten taustalla on joku huoli. Ja mun mielestä muutostilanteissa neuvottelu, jos pitää niin kuin usein, oli se sitten muutostilanne, tai on niin kuin ehkä työmarkkinoilla korostuu se, että on joku muutostilanne, mutta miksei muissakin tilanteissa, niin kyllähän neuvottelu on aika paljon itse asiassa huolien hallintaa. Ja silloin kun pystytään, kun ne vaatimukset on siellä pöydällä, mutta sitten kun pystytään ihan oikeasti kaivaa esille se, että mikä on se huoli siellä vaatimuksen taustalla, niin kyllä ne riidat yleensä siitä lähtee sitten purkautumaan. Ja tähän mä oon käyttänyt aina kaikkein eniten sovitteluprosesseissa aikaa. Eli lähtenyt, jos ei osapuolet ole sitä itse tehneet, niin lähtenyt kaivamaan esille sitä, että mikä se huoli siellä vaatimuksen taustalla on. Ja sieltä ne jutut lähtee purkautumaan. Mun tärkein oppini oli sovittelijana ja on nykyisikin se, että pitää kuunnella, kysyä, eikä pidä olettaa yhtään mitään. Mun mielestä neuvotteleminen ei ole mitään rakettitiedettä. Sovittelu ei ole mitään rakettitiedettä, vaan kyllä kysymys on hyvin yksinkertaisista asioista. Eli siitä, että kuunnellaan hyvin. Kysytään niin paljon, että varmasti ymmärtää, mitä toinen haluaa ja mitä toinen tarvii erityisesti. Koska se, mitä toinen haluaa ja se, mitä hän tarvii, niin nehän ei ole yleensäkään samoja asioita. Vaan on hyvin tyypillistä, että vaaditaan jotakin, mutta sitten se, mitä tarvitaan, niin onkin jotain muuta. Esimerkiksi vaaditaan vahingonkorvausta, mutta se, mitä itse tarvitaan, niin on se anteeksi pyyntö. Ja sitten ei mitään pitää olettaa. Neuvottelupöydissä valtaa on tieto. Tieto on kaiken A ja O. Ja sen hankkimiseksi pitäisi tehdä kaikki mahdollinen. Ja sitä tietoa pitää nimenomaan hankkia sen toisen osapuolen ajatuksista ja kokemuksista ja tulokulmista. Ja tähän käytetään ällistyttävän vähän aikaa. Mitä enemmän siitä pystyy selvittämään, niin sen paremmin pystyy löytämään jonkun tavan, jolla asia voi ratketa. Aika yksinkertaista vai mitä? Se on ihan sama kuin tämä baariesimerkki, että jos puoliso ei halua, että sä lähdet baariin, niin jos pystyy löytämään sen syyn sille, että miksei sinne baariin saisi lähteä. Toinenhan voi esimerkiksi ajatella, voi olla huolissaan, että olla mustasukkainen.
Että pelottaa päästää sitä toista sinne baariin, kun ei oikein ole varmaa, että mitä se toinen sitten siellä tekee siellä baarissa. Ja jos se on se huoli, se mustasukkaisuus, niin ehkä kannattaisi taklata sitten sitä jotenkin. Tai jos se huoli on se, että puoliso on ollut koko viikon työmatkalla, ja sitten tuntuu ikävältä, jos puoliso sitten vielä lähtee baariin tai golfaamaan tai minne sitten ikinä, niin voi olla semmoinen fiilis, että hei, mä en halua, että sä lähdet, koska me ollaan oltu koko viikko erossa ja mä haluaisin olla yhdessä. Mulla on ikävä. Mutta sen sijaan, että sanotaan, että mulla on ikävä, joka voi olla vähän tämmöinen ikävä asia paljastaa ehkä, ei pitäisi olla, mutta voi olla, niin sitten sanotaankin, että mä en halua, että sä lähdet golfaamaan. Että tämmöinen niin kuin yksinkertainen esimerkkihan valaisee tämmöistä asiaa, joka on myöskin näiden hyvin monimutkaisten juridisten ja työelämän ynnä muiden riitojen taustalla. Mutta ihan samat kuviot toimii myöskin tämmöisissä muunlaisissa riidoissa kuin näissä kotiriidoissa. Että aina missä ihmiset on tekemisissä toistensa kanssa, niin samat tilanteet toistuu. Siellä on taustalla jotakin huolia. Ja ehkä tästä syystä mä en niin kuin siihen juridiikkaan ihan hirveän paljon usko niin kuin tämmöisenä ensisijaisena asioiden ratkaisukeinona, koska juridiikka ei niin kuin funtsi tämmöisiä asioita. Se toimii ihan älyttömän hyvin silloin, jos on kysymys selkeästi juridisista asioista, vaikka sopimusrikkomuksista tai muista, mutta silloin, jos on kysymys monitahoisista työelämän ihmissuhteiden asioista, niin se kuva, joka lakipykäliä kautta sit tilanteesta piirtyy, niin on hyvin niin kuin rujo ja hyvin tämmöinen niin kuin avaimen reijän läpi katsottu. Ja silloin myöskään se paras ratkaisu ei sieltä usein löydy. Tässä on mun lista siitä, että mitkä on hyvän vuorovaikutuksen ABC-asiat. Eli tosiaan tämä kuuntele, kysy, älä oleta mitään, ymmärryksen varmistaminen. Tämä on semmoinen asia, johon mä käytän neuvottelijana ihan älyttömän paljon aikaa. Eli mä yritän aina varmistaa, että mä en oleta mitään siitä, mitä toinen ajattelee. Vaan kysyn riittävän kauan, ja sitten kun mä kuvittelen, että mä tiedän, mitä toinen ajattelee, niin sitten mä varmistan, että olenko nyt ymmärtänyt oikein, että olet siis tätä mieltä. Ja sitten jos toinen sanoo, että just näin, toi on just se, mitä mä tarkoitin, niin silloin hyvä, mutta sitten jos toinen osapuoli sanoo, että ei, en mä tota tarkoittanut, niin sitten täytyy niinku jatkaa. Ja tämä on semmoinen juttu, tosi simppeli, yksinkertainen juttu, joka jää todella usein tekemättä. Mielipiteet ei ole faktoja. Ja yksi sellainen asia, mitä sovittelijana käytin myöskin aika paljon, niin mä yritin aina saada osapuolet erottamaan sen, että mitkä on ihan oikeita faktoja ja mitkä on heidän mielipiteitään. Näitä prosesseja käytiin aika usein läpi. Vaihtoehdolle pitää jättää tilaa, olla utelias. Ja tähän kuuntelemiseen erityisesti tämä uteliaisuus liittyy, että on hirveän paljon helpompaa hankkia tietoa toisesta ja toisen näkemyksistä, jos on aidosti kiinnostunut siitä, mitä toinen ajattelee. Ja kuuntelu on silloin paljon helpompaa. Mä oon usein käyttänyt semmoista esimerkkiä tästä niin kuin kuuntelun tasosta, että kuuntelun pitäisi olla semmoisella tasolla, niin kuin olisi siinä tilanteessa, että on ensi treffeillä. Eli että todella haluaa tietää kaiken, mitä tuolle ihmiselle on tapahtunut, mitä se on kokenut. Ja sitten kun tästä näkökulmasta lähettyy asioista, niin ihmiset on valmiita yleensä kertomaan todella paljon. Ja sieltä voi sitten syntyä niitä oivalluksia siitä, miten sen riidankin voi ratkaista. Tulevaisuuteen katsominen, arvostaminen ja sanaton viestintä tietenkin todella tärkeitä asioita. No sitten vielä tähän loppuun, niin tämmöinen tiivistetty lista semmoisista keinoista, mitä itse olen näissä todella vaikeissa konflikteissa, eli todella haastavissa neuvottelutilanteissa käyttänyt. Prosessijohtaminenhan on yksi tärkeimpiä sovittelijan keinoja. Sovittelijahan ei voi pakottaa mitään lopputulosta, eikä voi kertoa osapuolille, että näin tämä pitää ratkaista, eikä se ole sovittelijan tehtäväkään, vaan pitää auttaa osapuolet löytämään ratkaisu keskenään. Ja tämä on muuten myös työriitojen valtakunnan sovittelijan tehtävä auttaa. Vaikka sitten siinä onkin se poikkeus, että sovittelija voi tehdä sovintoehdotuksen lain mukaan, mutta kuitenkin lähtökohta on se, että autetaan. Eikä tuputeta omia mielipiteitä. Prosessijohtaminen on todella hyvä keino, koska sillä voi
voi, se on niitä monesti ainoita keinoja, mitä sovittelijalla on hoitaa sitä tilannetta. Ja varmaan ne tilanteet, jos te toimitte, on niin kuin hyvin erilaisia kuin ne, missä minä olen toiminut. Nehän, nämä työriitojen sovitteluthan voi kestää viikkoja tai jopa kuukausia. Mulla oli yksi riita toissa talvena, joka kesti lähes puoli vuotta, kun riideltiin pankki- ja vakuutusalan viikonlopputyöstä. Ja prosessin johtamalla voi esimerkiksi ottaa aikaa, että jos näyttää siltä, että asia ei nyt tänään ratkea, vaan tämä tarvii kypsyttelyä, niin sitten voi aikaa säätämällä odottaa sitä sopivampaa hetkeä, kun asiat on kypsyneet. Oma esimerkki on todella tärkeä, että kyllä esimerkiksi näissä käytöstavoissa, tämmöisissä niin kuin hyvissä käytöstavoissa ja se, ettei niin kuin haukuta, ei syytellä, ei piikitellä ja olla rauhallisia, niin siinä sovittelija oma esimerkki on todella tärkeä. Mulla oli semmoisia tilanteita sovittelijana, että kun mä olin siellä pöydän päässä, niin se keskustelu sujuu oikein asiallisesti. Ja sitten kun mä jätin osapuolet keskenään neuvottelemaan muutamaksi tunniksi, ja sitten kun tulin takaisin, niin he sanovat, että ei tästä tule mitään, että he vaan huutaa suoraa kurkkua täällä. Että kyllä sun pitää nyt tulla tähän tilanteeseen läsnä. Eli sovittelija voi omalla esimerkillään ja omalla rauhallisuudellaan niin luoda myöskin muille esimerkkiä siitä, että miten pitää riitatilanteessa käyttäytyä. Pakotettu empatia. Mä oon joskus kutsunut sovittelua pakotetuksi empatiaksi. Empatiahan on päivän sana, muun muassa Helsingin Sanomat kirjoitti tänään siitä, kuinka empatia on nyt tämmöinen trendisana ja työelämässä ja johtamisessakin asia, josta puhutaan todella paljon ja aivan loistavaa, että näin on. Sovitteluhan pakotettua empatiaa. Että jos ei osapuolet itse ymmärrä kuunnella toisiaan ja olla empaattisia, niin sovittelija voi eräällä lailla niin pakottaa osapuolet empatiaan. Ja empatia ei tarkoita sitä, että ollaan samaa mieltä, vaan sitä, että ymmärretään toisen näkökulmat. Ja sovittelija voi auttaa osapuolta ymmärtämään sen toisen näkökulman, jos ei se toinen osapuoli itse ymmärrä niin toimia. Ja tämähän onnistuu esimerkiksi sillä tavalla, että jos on osapuolet, jotka ei oikeasti niin kuin tiedä, että miksi se toinen vaatii jotakin, eikä ehkä ole halukkaitakaan tietämään, vaan toimii niin kuin hyvin torjuvasti, niin sovittelija voi esittää ne kysymykset, kysyä ne kaikki taustat, ja sitten kun se toinen osapuoli kuuntelee ja kuuntelee sen prosessin läpi, niin hän ehkä sitten sen prosessin kautta huomaa niitä asioita, mitä ei ole itse aikaisemmin tullut huomanneeksi. Tämä edellyttää tosin, jos on oikein konfliktoitunut tilanne, niin kyllä mun kokemukseni mukaan sitä, että ensin pitää tavallaan puhdistaa se ilma. Että silloin kun osapuolet tulee, niin ne ei ole heti valmiita kuuntelemaan toisen osapuolen näkemyksiä, vaan ensin pitää saada ne ensimmäiset höyryt päästettyä ulos ja kerrottu, että mä oon muuten nyt tätä mieltä ja miksi tämä on ton toisen syy, ja niin saada kerrottua niin kuin päällimmäiset näkemykset. Ja mä aloitin aina sovittelun sillä, että ensin käytiin läpi nämä niin kuin päällimmäiset ajatukset, ja sitten kumpikin oli päässyt kertomaan ne, niin sitten pystyttiin paremmin kuuntelemaan, mitä sillä toisella oli sanottavana. Koska jos on oikein konfliktoitunut tilanne, niin usein se pelkän toisen osapuolen kuunteleminen tuntuu jo liian suurelta myönnytykseltä. Et kun toinen on noin väärässä, niin miksi mun pitäisi kuunnella, mitä sillä on sanottavana? Ja silloin kun ollaan ensin putsattu ilmaa, että kumpikin on päässyt sanomaan päällimmäiset ajatuksensa, niin sitten voidaan helpommin rauhoittua kuuntelemaan, mitä toisella on sanottavana. Ja näenkin yhden sovittelijan tärkeimmistä tehtävistä niin nimenomaan tämän niin kuin pakotetun empatian. Ja sovittelijan pitää varmistaa se ymmärrys, kun ei osapuolet itse siihen omalla kommunikaatiollaan pysty. Jos on oikein monitahoisia asioita, niin ne voi tuntua ylitse pääsemättömiltä ratkaista. Mutta kun niitä palastelee pienemmiksi, niin sitten jos jossain asiassa päästään eteenpäin, niin se sitten luo toivoa, että kyllä tämä kokonaisuuskin voi ratkaista. Ja mulla on ollut tapana lähteä liikkeelle jostain niin kuin pienemmästä ja helpommasta asiasta ratkaista se ensin, niin se luo toivoa sille, että okei, tässä pystytään pääsemään eteenpäin. Eli saamaan joku edistysaskel ja sitten seuraava ja sitten lopulta se niin kuin vaikeinkin asia voi siellä ratketa. Hyvin tyypillisesti näissä haastavissa konflikteissa niin
osapuolilla on ehkä aika karmeita kokemuksia siellä taustalla ja omaa yhteistä historiaakin ehkä pahimmillaan ja asioita, joita ei ole annettu anteeksi. Ja hyvä kysymys on sitten se, että kuinka paljon käytetään aikaa tämmöisten menneiden pettymysten käsittelyyn. Jos ei mitään muuta tehdä kuin keskustella siitä, että mitä tapahtui 5 tai 10 vuotta sitten, niin se ei kyllä vie asioita sitten eteenpäin. Mutta joskus olen huomannut, että on pakko jonkin verran käydä läpi vanhoja asioita, jotta pystytään puhumaan tulevaisuudesta. Mutta tämä on nyt semmoinen, siksi vähän kysymysmerkillä tuossa, koska tämä on vähän kaksipiippunen juttu, että onko tämä hyvä vai huono, mutta joskus sitä mun kokemukseni mukaan tarvitaan. Ideaalille sopiva ilmapiiri, todella tärkeä juttu. Ideaalitilannehan on se, että osapuolet uskaltaa luottaa ja kertoa, ottaa kantaa niin kuin semmoisiinkin vaihtoehtoihin, joihin ei niin kuin muuten uskaltaisi tämmöisessä luottamuksellisessa avoimessa hengessä. Ja työmarkkinaneuvotteluissa mä oon aika usein käyttänyt tätä ja niin kuin painottanut osapuolelle sitä, että nyt se mitä nyt puhutaan, ne vaihtoehdot, jos nyt puhutaan, niin kenenkään ei tarvitse sitoutua niihin, vaan pohditaan niitä ihan niin kuin vailla mitään sitoumuksia. Että on sovittu pelisäännöistä, että nyt me käydään semmoinen keskustelu, jos kukaan ei sitoudu mihinkään ja se mitä nyt puhutaan tai kerrotaan, niin niihin ei vedota myöhemmin. Mä en tiedä, soveltuuko tämä niihin tilanteisiin, jos te toimitte, mutta työmarkkinaneuvotteluissa hyvinkin yleinen tapa, ja jos vaan pystytään tämmöinen ilmapiiri luomaan, niin erittäin tehokas keino ratkaista riitoja, koska silloin pystytään liikkumaan pois siitä omasta niin kuin lukitusta asetelmasta ja miettimään asioita hieman vapaammin. No sitten nuo yllättävät tilanteeseen sopivat keinot, niin nehän voi olla esimerkiksi huumori. Mä käytän sitä, olen käyttänyt sitä aika paljonkin, mutta se on kyllä taiteen laji ja se ei kyllä moniin tilanteisiin sitten sovi. Mutta jos sopii, niin se on erittäin tehokas keino luoda semmoista hyvää ilmapiiriä. Mutta on tilanteita, joihin se ei sovi lainkaan, jos se on pidettävä poissa. Ja sitten muistan erästä amerikkalaisesta lehdestä lukenut niin semmoisestakin erittäin epätavallisesta keinosta, jossa sovittelija oli ollut hyvin ilkeä osapuolille ja tehnyt tavallaan niin kuin itsestään vihollisen niille henkilöille, jotka siellä oli sovittelussa. Ja tavallaan silloin hän oli saanut tällä taktiikalla ne osapuolet niin kuin liittoutumaan sovittelijaa vastaan. Eli ne koki, että nyt heillä onkin tämä yhteinen vihollinen, tämä sovittelija. Mutta tämä on taktiikka, jota ainakaan työmarkkinaneuvotteluissa tätä saattaisi voida käyttää, mutta ei varmaan useampiin tilanteisiin kovin hyvin sovi. Ja ehkä se mun niin kun sovittelu ja myöskin neuvottelufilosofiani kiteytyy tähän. Niin mä uskon hyvin paljon tähän prosessiin ja siihen, että kun se toimii hyvin, laitetaan ne vaatimukset ehkä sivuun, keskustellaan riittävän hyvin se, että mitä halutaan, minkä takia, ja sitten lähdetään yhdessä ongelmanratkaisun kautta hakemaan ratkaisuja, niin silloin, kun tämä prosessi lähtee riittävän hyvin liikkeelle, siihen käyttää paljon, riittävän paljon aikaa, niin silloin ne ratkaisut yleensä vähän niin kuin tupsahtaa itsestään tuolta suppilon päästä. Ja tämä olisi ideaali tilanne, miten neuvottelut toimisivat. Ja silloin itse asiassa tässä mallissa, niin osapuolella ei välttämättä ole kovin tarkkaa käsitystä siitä, että miten mä ratkaisen tämän mun ongelman. Vaan mulla on se ongelma, mulla on ehkä joku käsitys siitä, mitä mä haluan. Ja sitten sen hyvän prosessin kautta ne keinot vaan niin kuin löytyy. Ja näin toimisi ideaali sovittelu. Ja näin toimisi ideaali neuvottelutilanne. Ihan ilman sovittelijaakin. Sitten ihan vielä tähän loppuun ihan viimeiseksi asiaksi, niin mennään ehkä vähän niin kuin ulos tästä varsinaisesta sovittelusta, mutta ylipäätään kun puhutaan ihmisten välisestä kommunikaatiosta ja riitojen ratkaisemisesta, niin se mihin mä uskon tällä hetkellä kaikkien niiden kokemusten jälkeen, mikä mulla sovittelijana oli, niin mä uskon siihen, että ihmiset yhdessä pystyy löytämään parempia ratkaisuja kuin kukaan osapuoli yksin. Miksi tässä on näiden Avengersien kuva? Mä en tiedä, kuinka moni teistä tietää Captain Americaan ja Iron Manin ja Hulkin. Eli nämä on semmoinen porukka, jonka nimi on Avengers.
Ja itse olen Avengers-fani. Ja se, miksi mulla on tämä kuva tässä, niin liittyy siihen, että mulla on 16-vuotias tytär. Hän on ihan todella kova Iron Man-fani. Iron Man on tuo, no nämä on vaan tämmöisiä nukkeja, koska mulla ei tietenkään lupaa käyttää täällä näiden niin kuin oikeiden hahmojen kuvaa. Mutta mä kysyin mun tyttäreltä, että miten mä voisin kertoa ihmisille siitä, että kun ihmiset ei aina muista sitä, että jos ne yhdessä miettii toisen kanssa asioita ja ratkaisuja, niin ne löytää parempia ratkaisuja kuin se, että ne miettii niitä itsekseen. Että miten mä voisin niin kuin tästä kertoa, että mikä on sellainen hyvä tapa. Niin sitten mun tytär sanoi, että no, et niin kuin mä kysyin, että minkälaisella kuvalla mä voisin tätä niin kuin kertoa ihmisille, niin hän sanoi, että no käytä Iron Manin kuvaa. Sitten mä ihmettelin, että minkä ihmeen takia mä käyttäisin tähän asiaan Iron Manin kuvaa. Että hetkinen. Niin hän sanoi, että no tietenkin, että äiti mieti nyt. Iron Man on tässä Avengers-sarjassa semmoinen hahmo, joka on siis todella fiksu, todella briljantti, mutta hänen niin kuin tavallaan heikko kohtansa oli se, että hän uskoi, että hän tietää asiat paremmin kuin muut. Hän tietää ratkaisut. Ja hän joutui sen takia aika isoihin riitoihin tuon kilpimiehen, eli tuon Captain American kanssa. Ja heidän sukset meni todella ristiin, koska hän oli vaan niin kuin, oli sitä mieltä, että hän on oikeassa. Hän tietää, miten nämä jutut tehdään. Ja seurauksena siitä oli, että maailma meinasi tuhoutua. Ja vasta kun nämä hahmot sitten todella pystyivät löytämään sen yhteistyön, ja pystyivät todellaan kuuntelemaan toisten näkemyksiä ja yhdistämään voimansa, niin sitten he pystyivät niin kuin pelastamaan maailman. Ja tämähän on ihan loistava esimerkki. Näinhän kaikissa asioissa pitäisi toimia. Niin työelämässä kuin kotona kuin joka paikassa. Eli tähän kiteytyy mun niin kuin neuvottelufilosofiani tänä päivänä. Eli hyvä neuvottelu on ja hyvä vuorovaikutus. Ei ainoastaan neuvottelutilanteissa, vaan kaikissa vuorovaikutustilanteissa, työelämässä, kotona, joka paikassa. Se on oppimista. Ja sen takia mä en enää hirveän paljon usko ylipäätäänkään siihen, että jos menee neuvottelupöytään tai riitatilanteeseen, niin että mulla pitää olla se keino, jolla mä toteutan sen asian, mitä mä oon hakemassa siitä asiasta, vaan mulla on tavoite ja sitten hyvän kommunikaation, hyvän vuorovaikutuksen kautta löytyy parhaat keinot hoitaa ne ongelmat. Ja multa joskus kysyttiin, että sovittelijana, että miten mä valmistaudun sovitteluun, niin mun vastaus oli se, että en mä valmistaudu mitenkään. Päinvastoin mä vältän valmistautumista, koska mä en halua mitään ennakkokäsityksiä siitä, että miten riita pitää ratkaista. Vaan mä uskon niin paljon siihen hyvään prosessiin, että jos mä huolehdin hyvästä prosessista, joka takaa avoimen vuorovaikutuksen ja hyvän kommunikaation, niin ne ratkaisut syntyy kuin itsestään sen prosessin kautta. Ja tähän mä uskon nykyisin kuin vuoreen tämän tyyppiseen neuvottelutapaan. Ja itse asiassa tuolla työmarkkinaneuvotteluissakin, mitä tällä hetkellä hoidan, niin totta kai on tavoitteita ja osapuolella voi olla hyvin tiukkojakin tavoitteita, mutta pitää aina olla tilaa vaihtoehdolle ja pitää aina olla tilaa sille, että vastapuolenkin kanssa kommunikoimalla ja siitä vuorovaikutuksesta oppimalla voi löytää ne parhaat ratkaisut ja ne voi olla jotain semmoista, mitä ei ole koskaan tullut edes ajatelleeksi. Parhaimmassa tapauksessa voi löytyä joku ihan uusi tulokulma, jota ei ole tullut koskaan edes miettineeksi, koska kukaan ei tiedä kaikkea yksin, eikä kukaan voi omassa päässään löytää parhaita ratkaisuja, vaan parhaat ratkaisut löytyy vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Mä voisin lopettaa tähän, ja nyt meillä on aikaa kysymyksille, kommenteille. Joo, kiitos Jaakko, erittäin paljon. Joo, mä olen tässä katsellut sitä meidän online-sovellusta ja te olette löytäneet sen ihan mukavasti ja siellä on erittäin innostuneita kommentteja, että voin nyt jo välittää erittäin suuret kiitokset meidän puhujalle, että tämä todella kosketti meitä ja herätti paljon kysymyksiä. Ja täällä jopa toivotaan, että jos olet käytettävissä, niin olet
todella tervetullut vapaaehtoissovittelijaksi. Ehkä joku päivä. Mutta tässä oli paljon semmoisia asioita, jotka on yhteisiä niin kuin sen kanssa, mitä me tehdään ja mitä kentällä siis tehdään meidän sovittelussa. Ja yksi niistä, mitä sanoit tässä, oli erittäin mielenkiintoinen pointti, että et halunnut niin kuin liikaa valmistautua, vaan ratkaista se asian siellä niin kuin livenä. Mutta onko kuitenkin niin, että kun meilläkin tämmöisissä vähänkin monimutkaisemmissa asioissa on etukäteistapaamiset, että mikä niiden rooli oli näissä sovitteluissa, missä sinä olit, tai erillistapaamisten rooli ylipäänsä? Niin kuin yhden osapuolen kanssa. Joo, ja nämähän on tietysti, mun on niin kuin hirveän vaikea sanoa, että miten teidän pitäisi toimia, koska tämä niin kuin työmarkkinamaailma, mistä mä toimin, niin se on niin kuin hyvin omanlaisensa, että jokainenhan joutuu miettimään, että sopiiko toi tapa tähän mun tilanteeseen. Mutta työmarkkinariitojen sovittelussa kyllä tapana on se, että sovittelija ja osapuolet käy niin kuin aika paljonkin keskustelua. Et osaksi ollaan siellä yhteisen pöydän ääressä, mutta sitten ollaan paljon myöskin niin, että sovittelija on toisen osapuolen kanssa vuorotellen. Ja mä sanoisin, että työriitojen sovittelussa itse asiassa suurin osa ajasta käytetään niin, että sovittelija on jomman kumman osapuolen kanssa keskustelemassa ja sitten vähempi aikaa käytetään siinä yhteisen pöydän ääressä. Ja se liittyy ihan yksinkertaisesti siihen, että jos osapuolet on konfliktissa, niin nehän ei lähtökohtaisesti luota toisiinsa, vaan eikä halua paljastaa korttejaan. Ja sitten jos sovittelijalla on hyvin luottamuksellinen suhde osapuolten kanssa, niin osapuolet kertoo sovittelijalle asioita, joita ne ei kerro sille toiselle. Ja sitten kun sovittelija saa sen tiedon kummaltakin, niin hän näkeekin, että ahaa, ollaan niinku tosi kaukana, mutta tuolla on kuitenkin tuommoinen niinku joku juttu. Ja siitä voi lähteä sitten kehittelemään sitä ratkaisua. Ja sillä on todella iso merkitys työriitojen sovittelussa. Ja se niinku luottamuksellinen suhdehan on niinku kaiken A ja O. Mä en tässä esityksessä niin paljon korostanut, mutta jos puhutaan sovittelutyöstä, niin luottamushan on, niinku, että jos ei ole luottamusta, niin sitten ei ole mitään. Eli sovittelijahan joutuu kaikin tavoin niin kuin varjelemaan oma luottamus, että sitä, että osapuolet luottaa häneen. Kiitos. Ja myös se teema, mikä herätti keskustelua, on tunteista puhuminen. Ja tämä koettiin niin kuin yhteiseksi meidän sovittelun kanssa, että tunteet on pohjimmiltaan siellä näiden konfliktien taustalla. Ja ne on niin kuin avain se konfliktin ratkaisemiseen. Ja mekin ollaan sitä mietitty, että missä määrin tunteiden ilmaisua sitten sallitaan siellä yhteisessä tilaisuudessa, neuvottelussa tai sovittelussa. Ja oli tosi mielenkiintoista, kun sanoit, että joskus jopa itse käytit niin kuin instrumentaalisesti tämmöistä niin kuin aggression tunnetta. Mutta onko siinä vaarana sitten, että se jotenkin röpsähtää yli tai lukkiuttaa sitä tilannetta, että voiko se toinen osapuoli sitten jotenkin menettää kasvonsa tai... Ja millä tavalla sitten hallitset niiden osapuolten tunteilmaisu, jos sellaisia tapahtuu? Joo, erittäin hyvä kysymys. Ja toi ei ole mitenkään kyllä helppoa. Ja pitää varmasti varoa sitä, että ne tilanteet ei ryöpsähdä yli. Mutta niin kuin, niitä tunteitahan voi käsitellä esimerkiksi niin, että jos toisella osapuolella vaikka se vaatimus, että hän haluaa tätä, niin... Sovittelijahan voi vaikka esittämällä kysymyksiä niin kuin kaivaa sitä, että miksi hän on sitä mieltä, mihin kokemuksiin se liittyy. Ja sitä kautta ne niin kuin tunteet tulee siellä tavallaan niin kuin vastauksina, että ne ei ole niin eksplisiittisiä, että nyt musta tuntuu tältä ja tuolta, vaan osapuoli voi esimerkiksi sanoa, että mulle tapahtui tällaista. Ja silloin mä koin näin, että se tulee tavallaan niin kuin vastauksena näihin kysymyksiin ja se tulee ehkä jotenkin neutraalemmin silloin. Se tulee niin kuin siellä matkan varrella. Ja mun mielestä sikäli ne tunteet on tärkeitä, että kun tuossa oli toi niin kuin teflon juttu, niin mulla oli kerran muista erityisen hyvin erään sovittelutilanteen, jos toinen osapuoli oli tämmöinen hyvin avoin, kertoi kokemuksistaan ja oli hyvin tämmöinen, kertoi myös omista tunteistaan. Ja sitten toinen neuvottelija oli semmoinen aivan teflon. Sellainen niin kuin oikein, jos sori kun mä haukun niin paljon juristia, kun mä oon itse juristi ja mä rakastan juridiikkaa ja juristeja, siis huom. Mutta jos kuvitset tämmöisen niin kuin juristin perustyyppi, musta jakkupuku, ja mä nyt, tää on nyt, älkää miettikö, tää on nyt vaan tämmöinen karikatyyriesimerkki. Musta jakkupuku, täysin pokeri-ilme, ei paljasta mitään. Jos toinen kysyy, että no, sano nyt, että miksi tää on sulle niin tärkeä tää juttu?
tämä nyt on vaan näin ja tämä, minä on nyt tämä vaatimus. Ja tavallaan ihan täysin teflon, että sä et sä niin kuin saa mistään kiinni. Niin silloin tämä toinen osapuoli tuskastui mulle sitten kahden kesken ja sanoi, että kun hän ei saa niin kuin mitään otetta tästä toisesta. Että hän ei niin kuin ymmärrä, että kun hän vaan toistaa ja toistaa näitä vaatimuksia, mä en niin kuin pääse kiinni tähän juttuun. Että pahimmillaan, jos ei tunteita käsittää, niin kuin tuoda esille tunteita ja kokemuksia, niin sitten ei ole niin kuin mitään mihin kiinnittyä ja mistä pääsee sitä riitaa ratkaisemaan. Tämä on toki hyvä aasinsillan juristin rooliin ja juristin merkitykseen sovitteluliikkeessä. Täällä tuli tällainen kommentti, että jos vaatimukset ovat huono lähtökohta, miksi usein juuri juristin koulutus nähdään oikeanlaisena ammattisovittelijoille? Ja itse voisin lisätä, että ilmeisesti kuitenkin juristin koulutus on antanut aika hyvät eväät toimia tällä kentällä. Vai oletko hakenut oppia jostain muualta? No siis juristin koulutus on siinä mielessä hyvä, että juristi pystyy sitten, niinku, on helppo esimerkiksi kirjata asiat, sopia asiat, kun tietää, miten ne juridisesti muotoillaan, ja pystyy myös niinku, niitä juridisia reunaehtoja huomioimaan. Mutta itse siinä sovittelutyössä, niin en mä siinä näe, että juristi on sen parempi kuin kukaan muukaan. Et itse asiassa mulla oli kyllä välillä semmoinen fiilis, kun mä olin sovittelijana, että kyllä tässä enemmän psykologin tai papin koulutusta tarvitsisi kuin juristin koulutusta. Et mulle juridiikka oli vain yksi työkalu, eikä ollenkaan päätyökalu, vaan yksi työkalu, jota sitten käytettiin niinku niiden sopimusten sisällön tarkistamiseen, sopivan sidonnaisuuden asteen hallitsemiseen ja niinku tiettyjen tietysti juridistenkin reunaehtojen miettiminen, mutta päätyökalu se ei työriitojen kanssa sovittelussa ole. Mutta toki kun esimerkiksi valtakunnan sovittelijan toimistossa ei ole juristia, niin sitten on niin kuin hyvin tehokasta se, että sovittelija on itse juristi, koska silloin hän voi myös kirjoittaa ne sopimukset. Ja annoit todella positiivisen kuvan sovittelun mahdollisuuksista, että oli tosi innostava kuulla, että vaikeatkin konfliktit ratkeaa nimenomaan neuvottelulla tai sovittelulla. Mutta onko kuitenkin jotain sellaisia tapauksia, joissa sovittelu tai neuvottelu ei ole auttanut? No varmasti, jos nyt verrataan vaikka juridiikkaan, niin jos on vaikka semmoinen tilanne, että halutaan jostain juridisesta asiasta, tarvitaan niin kuin juridinen ennakkopäätös, niin silloinhan se viedään oikeuteen ja saadaan se tuomioistuimen ratkaisu siihen. Tai sitten voi olla semmoinen tilanne, että joku asia on osapuolelle niin tärkeä, juridisesti ja periaatteellisesti juridisesti niin tärkeä, että mieluummin sitten vaikka kaatuu saappaat jalassa sen periaatteen kanssa, kun neuvottelee siitä. Ja silloin tietenkään sovittelu ei auta, jos ei haluta sitä kompromissia, vaan halutaan se juridinen päätös sille asialle. Mutta sitten ehkä se, mitä tämmöisessä tilanteessa täytyy tosi tarkkaan miettiä, niin on se, että onko se asia sellainen sitten ihan oikeasti, että se on niin juridisesti periaatteellinen. Että jos on vaikka joku yritys, jolla on joku patenttiriita, niin voihan se olla, että se patenttiasia on niin tärkeä, että ei ole niin kuin mitään saumaa lähteä tekemään mitään kompromissia. Että sitä puolustetaan sitten juridikan keinoin niin kuin viimeiseen saakka. Mutta mun kokemus on se, että usein silloinkin, kun osapuolet sanoo, että tämä asia on periaatteellisesti tosi tärkeä ja mä en tästä voi tehdä kompromissia, niin se ei tosiasiassa ihan niin ole. Eli jos taistelee, niin sitten pitää tietää, mistä taistelee. Taistelee oikeista asioista. Mutta kyllä semmoisia tilanteita on.